Alennuksen Antero tässä terve, olen Hämeenkyrön kunnanjohtaja. Mahdalan asuntoalueen kaava on valmistunut ja tontit ovat tulleet myyntiin. Niistä on jo 6 ensimmäistä varattu, mutta parikymmentä tonttia, hyvää tonttia on edelleen tarjolla. Kysyntä on ollut kuitenkin niin vilkasta, että kunnallistekniikan rakentaminen tänne alkaa vielä tuossa syksyllä ja talven aikana sitten rakennetaan tänne katuverkosto ja valmius rakentajille aloittaa ensi keväänä, että 2018 keväällä täällä rakentajat pääsee sitten itse jo omiin töihin. Eli nyt on hyvä talvi tulossa, jonka aikana voi omaa hanketta sitten ajoissa lähteä suunnittelemaan ja ensi vuonna aloittaa toteutuminen. Nyt me ollaan täällä varsinaisella asemakaava-alueella. Täältä näkee hyvin laajasti nyt, miten nämä tontit tänne maastoon sijaitsee. Tänne on kyltteihin merkitty noita tontin paikkoja ja täällä on tosiaan yli 20 tonttia kaiken kaikkiaan. Ja siellä on pääosin aika isokokoisia omakotitalotontteja ja sitten on myöskin paritalorakentamisen mahdollistavia tontteja ja 6 näistä on omakotitonteista tähän mennessä varattu. Mutta ne on suurimmillaan jopa 4000 neliön tontteja ja siitä 2 ja 4000 neliön välissä nämä tonttikoot on. Eli mahdollistaa aika monenlaisen rakentamisen siihen pihaan, vaikka pihasaunaa tai mitä siihen sitä haluaakin suunnitella, niin mahdollisuuksia on ja silti on varsin väliä tämä alue, että sijoittuvat hyvin nämä talot. Ensi vuonna aloittaa toteutuminen. Tähän viereen valmistuu parhaillaan Mahnalan ympäristökoulu. Se on meillä kunnan korjausohjelmassa ja siellä on työt käynnissä ja sekin valmistuu syksyllä 2018. Ja sitten tähän on myöskin kevyen liikenteen väylää tuleville vuosille suunnitelmissa tämän alueen ja koulun välisille alueille ensimmäisenä. Eli tervetuloa nyt tutustumaan ja kiinnostumaan näistä Mahnalan hyvistä asumismahdollisuuksista.